eteen. Nää on ihan paska. Tulee auto. Tulee auto. Rengas. Flippas. Kaksi kyyri. Lähettäkää auto vaan, niin saadaan nostettiin ne pöllyt. Kiitti jo Ela kahdesta taposta. Ei mitään, ei mitään. Tein ihan vittu niin damakea mun renkaat ja kaikkia. Mä oon safeoilla. Tuleeko jäi se sulle? Missä se on? Kompsas. Menee tässä hulluun. Kas siihen kopilla? Auton takana, uosin takana! Uosin takana se nokki, jos saatte pöllittyä! Nyt muhun, nyt tuutte tänne, nyt! Otha, tuu! Valoja, valoja! Yks on kompaadis, yks on nokki siinä, yks kompaadis, yks nokki. Mika kompsas, tulkaa holdaa sautti, sautti, nopee, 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 nopee. Mika kompsas. Ei, ei oo kutee, vittu. Ei oo mullakaan. Mulla on kuulat just. Ei oo kuulaa enää aseessa. Ajo meidän alle. Insta, mulla on 10 panosta, onko vihreitä? Mä menen siihen, mä menen just lootille, koitan. Kompsossa on yksi äijä, mui... Meinnäkö? Kompsaa vois sit jostain vasta. Mulla on stokki heittää sulle. Joo. Sä kun tuus tänne, niin mä saan... Mä oon tässä. Joo, yks OP. Pärjää. Jais. Noni. Mä oon safe, puhun takaa. Tappat häres. Mä tuun. Miks on nakattu sinne? Liikku autolla! Tuli vissi ehkä tonne. Tuli mun alle. Puun takana, heitä! Puun takana! Heitä narjetino! Pommiti, valti. Semmoinen on rassisti. Mun 3v3, mun saa vikaa joo. Mä etän ryömiin mä alas. Nyt puskee teille tosta vihreät. Oltas. Kaks täällä vielä. Otti kiinni. 9, 8. Don't worry, tää on sun.